oikein lämpimästi tervetuloa tänne suoraan lähetykseen Loimaan Hirvikoskelle. Ja uuden vuoden konferenssi meillä on päätöstilaisuudessa ja saadaan nauttia vielä tämä tilaisuus Jumalan mahtavasta läsnäolosta, hänen voimasta, hänen kirkkaudesta. Saa ylistää hänen pyhää nimeä ja kunnioittaa häntä kaikella sillä, mitä meissä on. Ja tänään me ylistetään tässä alkupuolella hetken aikaa Herraa ja kiitetään häntä kaikesta hyvästä. Ja sitten me janoite odotetaan, minkälaisen loppuhuipennuksen pyhä henki on valmistanut ja rakentanut tähän konferenssiin. Ja itse olen ainakin nälkäinen ja janoinen Jumalan puoleen, että hän vielä tekee ja toimii väkevästi ja voimallisesti. Ja me tullaan palvelemaan myös, rakas katsoja, sinua erityisellä tavalla tässä ja oo oikein janoisella mielellä ja odottavalla mielellä. Ja jos katsot Facebookin kautta, niin laita se lähetysjakoon johonkin ryhmiin tai ystäville tai omalle seinälle sinne. Ja sillä tavalla osallistu myöskin ja jaa sanoma siitä, että nyt on se grande finale tästä tapahtumasta. Kaikki hyvä päättyy niin sanotusti aikanaan, mutta se mikä tästä etenee, niin se on vielä paljon parempaa, uskallan näin sanoa, koska Jumala liikkuu henkensä kautta, tekee työtään meissä kaikessa. Mä uskon, että me ollaan saatu virvottua tämän viikonlopun aikana ja me virvotutaan vielä. Ja niin kuin äskeinen lähetys lopetettiin siihen rohkeuden julistukset, että rohkeuden henki saa vallata meidät, niin mä uskon, että tämä tunti, mikä on kulunut, on saanut varustaa sua ja taas on lisää tullut palautteita ja ihmiset on saanut kosketuksen siellä kotona ja laita sinä jatkossakin palautteita tulemaan vielä tämänkin tilaisuuden jälkeen ja ensi viikollakin vielä. Mitä Herra on alkanut tehdä sun elämässä? Me halutaan tietää se. Käy meidän seurakunnan sivulla elävätvirrat.fi ja jätä sinne sun palautteesta tästä tapahtumasta. Mitä just sun elämässä on tapahtunut? Mutta nyt ennen kuin me mennään enempi eteenpäin, mä pyydän Oiva Sallin tänne jakamaan lyhyesti, mitä Pyhä Henki kehotti sinua vielä tässä, ennen kuin me siirrytään ylistykseen, niin jakamaan. Ole ystävällinen. Kiitos. Niin, rakkaat ystävät, on saatu olla niin kuin kuninkaiden kuninkaan hoviväen joukossa iloa ja Jumalan ylistystä ja läsnäoloa kokemassa. Muutama semmoinen rohkaiseva näky, jota profeetallisesti Herra on antanut. Jarno Piipponen soitti minulle muutama kuukausi sitten. Pyysin häntä puhumaan kielillä siinä tilaisuuden tai sen puhelun lopussa. Ja heti kun hän alkoi puhumaan sitten kielillä, niin näin kolmiosaisen lyhyen näyn. Niiden puitten niin kuin latvojen yläpuolella oli pilviä. Ne eivät liikkuneet, mutta sisällä, pilvien sisällä liikkui. Ja mä kysyin, mitä ihmeen pilviä nämä ovat? Herra sanoi hyvin suoraan, että Pyhä Henki on laskettu Suomessa puitten latvojen, tämä Pyhän Hengen voima, puitten latvojen yläpuolelle. Mä oikein iloitsin siinä jo, että jotain rupeaa varmaan tapahtumaan. No sitten näkyi vielä semmoisia valojuovia niitä pilviä kohti. Ja tiedätkö, että kysyin niitäkin, että mitä nämä ovat? Kun Jeesukseen uskovat ylistävät Jeesusta, niin se nousee se ylistys Pyhään Henkeen ja Pyhä Henki vahvistaa ylistäjät. Mutta tämä ei vielä päättynyt tähän, vaan kolmas osa tuli, että Jeesus asetti oikean kätensä Venäjän rajalle Utsjoelle asti. Ja sinne sitten länsirajalle, niin sinne Ruotsin rajalle Utsjoelle asti. Ja kuule siinä yhteydessä, kun hän on siinä nostamasta tätä maata, niin minä oikein katsoin, että hyvänen aika, koko maa on nousemassa, onko ihmiset? Näin ihmisiä ja kuule semmoinen riemu, oikein semmoinen Jumalan riemu, Pyhän Hengen riemu tuli minun sisimpääni. Tämä pitkään aikaan pystynyt Jarnolle puhumaan mitään, kun se riemu täytti minun sydämeni, että Jumala on tekemässä Suomen kanssa jotakin. Muutama kuukausi sitä ennen tapahtui, eräs toinen ihminen Keski-Suomesta soitti. Ja siinä lopussa pyysin samoin, että puhu hyvänen aika vähän kielillä vielä. Pudotettiin, kuulkaa taivaasta, usean paikkakunnan päälle valtava tulimeri. Se oli se alapohja, niin kuin se olisi ollut jotenkin muovi tämmöinen silonen, mutta ylhäällä oli valtavat tulet. Ja se laskettiin laajalle alueelle Suomessa, ja yhtäkkiä kun se kosketti maata, kaikki se levisi joka suuntaan.
Ja tajusin siinä, että Jumala on vuodattamassa henkeänsä, todellista herätyksen henkeä, koska ilman Pyhän Hengen toimintaa tuskin mitään herätystä voi tapahtua. Ja se on niin kuin Jumalan käsissä. No ihan viikko sitten, ystävä, sain katsoa ylistyksen aikana ihmeellistä näkyä. Siinä nimittäin ylistyksen aikana avattiin näkökulma, että enkelit ylistivät samaan aikaan meidän yläpuolellamme. Hän näytti nämä enkelit. Ja enkelit avasivat taivaita ja Jumala muistutti, että tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa, niin enkelit alkoivat avata, että maan päällä alkaisi tapahtua sitä, mitä taivaissa on tapahtumassa ja tahdotaan, että maan päällä tapahtuu. Se oli merkillistä ja mä tajusin oikein, että Jumalalla on nyt jotain tällaista, että hän laskee jumalallista toimintaansa, koska enkelit availevat taivaita. Mutta niillä enkeleillä oli vielä pieniä miekkoja ja ne jakoivat niitä uskoville ihmisille sanan miekkoja. Eli sanan toteutuessa tämä suhde Jeesukseen, mistä täällä on todellakin kuninkaiden kuninkaan ja ihmisen välinen suhde on tärkein suhde maan päällä taivasta varten, mutta myöskin maan päällä elettävää elämää varten. Rohkaiskoon nämä profeetalliset näyt sinua odottamaan ja rukoilemaan, että Herra, millä hetkellä se tuli tipahtaa? Millä hetkellä se taivas aukenee vielä vähän lisää? Ja millä hetkellä se on siellä taivaan isän ulottuvilla se Suomen maa ja kansa? Olkoon tämä rohkaisu tälle vuodelle. Jeesuksen nimessä. Nostanko ystävät ylös, jos siellä ruutujen takana tuhkasta nosti, valon mut kannoi, kivusta päästi, paransit mun, nimeltä kutsui, rakkautes kastoi, lapsesi on. Jeesukselle laulun laulaan, ylistyksen kiitoksen saan, korotamme äänemme ja laulamme hallelujaa. Jeesukselle laulun laulaan, ylistyksen kiitoksen saan, korotamme äänemme ja laulamme hallelujaa. Kahleeni katkoi, vapauteen kannoi, nyt kuolleet luunne heräävät taas. Herramme elää, voitto on meidän, ylistä saa. Kuulee
Jeesukselle laulun laulaan, ylistyksen kiitoksen saan. Korotamme äänemme ja taulamme hallelujaa. Jeesukselle laulun laulaan, ylistyksen kiitoksen saan. Korotamme äänemme ja laulamme hallelujaa. Laitaisi yhdessä vielä ystävän nimelles. Nimelles kunnia, kunnia, kunnia. Sinulle Herra, Herralle kunnia, kunnia, kunnia. Nostamme ään. Nimelles kunnia, kunnia, kunnia. Herralle kunnia, kunnia, kunnia. Nimelles, nimelles kunnia.
valta sun on, kaikki voima sun on, kaikki valta taivaassa ja päällä maan. Jeesus Kristus, sun on kaikki voima, sun on kaikki valta, sun on kaikki voima, sun on kaikki valta taivaassa ja päällä maan. Ajatellaan ystävä! Sun on kaikki voima, sun on kaikki valta, sun on kaikki voima, sun on kaikki valta taivaassa ja päällä maan. Vihollisella ei ole mitään voimaa, sun on kaikki voima, sun on kaikki valta, sun on kaikki voima, sun on kaikki valta taivaassa ja päällä maan. Palataan vielä tähän juhlintalauluun. Ja nyt mä rohkaisen, ettei pidetä jalkoja vaan lattiassa, annetaan niiden nousta. Katsomoista Herralle, kunniaa kuninkaallemme. Huudamme, huudamme sun,
julistetaan ääristä, ääristä maailmaan ääni kuulossa. Pyhälle Herralle kunnia lauletaan ääristä, ääristä maailmaan ääni kuulossa. Pyhälle Herralle kunnia lauletaan. Yes, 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 yes. Meidän askeleet, että ollaan tätä maata. Meidän askeleet, valta-alaa. Meidän askeleet, on Jeesuksen askeleet. Tämä maa kuuluu Jeesukselle, tämä maa. Kerran ääristä maailmaan, ääristä maailmaan, ääni kuulossa. Pyhälle Herralle kunnia lauletaan, ääristä, ääristä maailmaan, ääni kuulossa. Pyhälle Herralle kunnia lauletaan, huudamme, huudamme sun nimeä.
Aamen, halleluja. Kerta kaikkiaan. Sehän meinaa olla niinku karkelointia, vai mitä siellä kotona tapahtuu? Ai että mä haluaisin nähdä teidän olohuoneisiin, että onko siellä matot rullalla ja mitä siellä on tapahtunut. Halleluja. Jeesus! Halleluja! Halleluja! Jotkut sanoo, että nuorilla on aina villit meiningit, mutta kun mä tässä katson meidän seniorpastoria Simoa 74 karkeloimassa täällä, niin mä oon vähän kateellinen. Ja Miisu, joka on johtanut ylistystanssijoita täällä, niin ei hänkään nyt ihan nuorilikka enää ole. Mutta sydämeltään aina niin nuori ja tuore. Samoin Jani ei ole mikään nuori mies enää, mutta sydämeltään niin nuori ja mahtava ja virvottava on kyllä meininki, eikö niin? Virvotuksen ajat on tarkoitettu kaikille ja kaiken ikäisille. Jokainen, jolla on jano, tulkoon ja juokoon. Eikö niin? Aamen. Siinä ei katsota ikää, siinä ei katsota kokoa eikä näköä. Siinä katsotaan sydämme, onko jollakin jano, hän tulkoon ja juokoon. Halleluja. Tätä oot toivottavasti saanut maistaa tämän viikonlopun aikana ja saat vielä maistaa ainakin vähän toista tuntia tässä. Kiitos Herralle. Tässä kohtaa kuitenkin haluan sanoa isot kiitokset jokaiselle ensinnäkin, joka olette TVn kautta katsonut tätä. Koska me tehdään tätä tapahtumaa juuri sinulle, että sinä voisit rohkaistua, saisit virvotuksen ajan kokea näinä päivinä, kun ollaan eletty tätä hankalaa aikaa maailman koko tässä, voisiko sanoa, globaalissa tilanteessa. Toivon, että olet virvottunut ja tuossa koko ajan on viestejä tuolta, aina sieltä täältä tippuu. Ja tuossa äsken tuli viesti, minkä pastori Mika välitti tuolta, että teillä on siellä ihmeellinen herätyksen ilmapiiri. Ja kiitos Herralle, että jos se naistii kotiin, niin sitten tämä tapahtuma on onnistunut. Kiitos Jumalalle. Tämä tapahtuma ei ole voinut onnistua yhden voimilla. Niin kuin Elina tuossa edellisessä kokouksessa jo kertoi, että tähän tuotantoon on osallistunut ennen näitä päiviä, näiden kolmen päivän aikaan ja vielä tässä vähän jälkeenkin, noin 100 ihmistä. Eli ei ole ihan pienestä tuotannosta kyse, nämä asiat ei järjesty yksinkertaisesti. Ja 100 ihmiselle voitko antaa aplodit siellä kotona ja vaikka täällä tuotannon väki paikan päälläkin. Täällä ei toki sitä 100 ihmistä nyt ole paikan päällä, mutta kaikkeen tähän on osallistunut tosiaan näin paljon ihmisiä. Kolmena päivänä kaikkiaan ja vähän ennen sitä ja vähän vielä tämän jälkeenkin osallistui. Eli valtavan suuri yhteinen ponnistus on ollut tämän tapahtuman kokoon laittaminen. Meillä on ollut todella mahtavat ylistysporukat täällä. Johanna Särkkälä tiimeineen oli torstai-iltana ja Janina Sireeni ja Romeo Lehtonen johdatteli eilen meitä musiikissa ja tänään tosiaan Jani Pellikka. Ja kahta asiaa ei ole vaihdettu, oikeastaan kahta ihmistä ei ole vaihdettu näissä bändeissä. Erityiskiitos ja aplodit muulta tuotannolta ja sieltä kotoota Jukka Piiparille ja Jere Pienkellomäelle, jotka on 8 kokousta palvellut teitä. Se on aika kova suoritus, sanoisin näin. Ja se on erityishuomion arvoinen. Täällä on tosiaan palvelu ylistystanssitiimi, aivan mahtava Miisu ja kumppani. Teille myöskin valtavat aplodit ja kiitokset, että olette palveluja virvottanut Suomen Sionia. Täällä on ollut pastoreita, Simo Rautio, Taina Rautio, Jorma ja Tarja Lappalainen ja teidän tiimi tuli Lapista asti jo 1000 kilometriä, että pääsi virvottamaan teitä. Terhi Lehtinen oli tuossa uuden vuoden tilanteessa ja monia veliä ja siskoja, jotka olette esirukoustiimeissä palveluja, tuossa rukousliveissä palvelut täällä. Sitten on ollut catering-tiimi, joka on huolehtinut tämän tuotannon ruokkimisesta.
Se on iso homma. Sitten täällä on tietenkin valomies on pitänyt valoista huolta, että kuvaan näkyy ja vähän vilkkuukin välillä. Äänimies on pitänyt huolta, että ääni kuuluu sinne ja vähän tässä salissakin kuullaan, että mitä täällä tapahtuu. Ja TV-tiimi on tehnyt valtavan upeata työtä tämän viikonlopun ajan, välittänyt koko ajan tätä tunnelmaa sinne kotikatsomoihin. Valtavan suuret kiitokset ja aplodit teille. Ruokatarpeita, monia asioita Jumala on järjestänyt ja auttanut meille ja ollaan saatu järjestää tätä virvoittavaa tapahtumaa. Näin uskallan sanoa jo tähän astisesta palautteesta. Mä pyydänkin, että laita vielä meille palautetta. Laita joko TV7 kautta palaute@tv7.fi tai sitten me tuonne elävätvirrat.fi-sivulle. Sieltä alhaalta löydät meidän seurakunnan yhteystiedot ja sieltä voit suoraan myöskin kirjoittaa meille palautteen tästä. Kiitos, kun oot ollut mukana ja Mika ja Mirkka Jantune on ollut myöskin väkevästi mukana tässä ja on tämmöisiä pioneereja, esirukouksen ihmisiä ja he saa kunnia myöskin päättää, tai Mika perheen päänä saa päättää myöskin tämän tilaisuuden ja olla siinä Pyhän Hengen johdatuksessa, jonka sitten Jumala haluaa meille oikein sokeriksi pohjalle jättää tähän. Kiitos teille panoksesta ja omasta mukanaolosta. Ihan kaikille, jos en nyt jonkun nimeä unoha ja en ihan 100 nimeä tässä voi käyttääkään aikaa siihen, mutta jokainen teistä, valtavan suuri kiitos, että olette olleet rakentamassa tätä tapahtumaa ja olette laittanut itsenne alttiiksi. Mutta kaiken kunnian me annamme hänelle, kenelle kunnia kuuluu, joka on tämän teeman ydin ja tämän tapahtuman ydin. Jeesus Kristus, kuningasten kuningas. Halleluja! Hyvä, kun tämmöisestäkin näin pienestä tuotantotiimistä lähtee hyvä ääni. Mä en tiedä, kuuluuko se sinne teille kotia, mutta nämä täällä mölisee kovasti. Antaa kunniaa Jumalalle. Halleluja. Toivottavasti sinäkin siellä kotona annat kunniaa Jumalalle. Mutta ennen kuin me mennään tähän ihan grande finaaleen, niin me halutaan yksi todistus vielä. Ja me halutaan erittäin tämmöinen rohkaiseva todistus. Ja mä pyydän Samppa paloutua tänne mun kanssa tänne lavalle. Sampankin te näitte juhannuksena. Ja taas te näette hänet. Ja Samppa oli ollut viime juhannuksena uskossa noin 1,5 vuotta ja ollut nyt uskossa vuoden. Miltä se tuntuu? No ei ainakaan huonolta, täytyy sanoa, että fantastista. Vau, wow, täällä on hieno meininki, aika lämmin on. Aika lämmin on, joo. Samppa, sä kerroit juhannuksena sun todistusta, mitä sun elämä oli ennen ja ei mennä siihen, te voitte sieltä käydä loimaan juhannuksesta katsomassa sen todistuksen. Mutta sama juttu, se mitä sä todistit 1,5 vuodesta silloin, niin se todistusten tulva sun elämässä ei ole päättynyt. Mutta kerron nyt yhdestä isosta asiasta, mikä tietysti paino nuorta miestä elämässä ja oli taakkana siellä ja miten Jumala sen ratkaisi. No niin, aamen. Joo, eli mä olin aikoinani rikollisessa maailmassa ollut. Mä olin tehnyt hirveät pelat siellä itselleni ja taistelin niiden velkoja vastaan ja yrittelin niitä lyhennelläkin. Mä tiesin, että en mä tuu niistä veloista niin suoriutu omassa voimassa. Ja sitten mä lähdin hakeutumaan oikeusteitse, että saisin niitä velkoja sitten pois elämästäni. Mutta se ei ollut niin yksinkertaista, kun sieltä tuli päätös, että et sinä niitä saa, että olet ne hankkinut rikosperäisesti ne velat, joten ne pitää vanheta ja se on noin 10 vuotta. No sit mä ajattelin, että tämä ei voi näin olla, että mä oon kasteella käynyt ja mä oon uusi identiteetti ja uusi Samppa ja että ne ei kuulu mulle tähän päivään, että mun pitää saada elää velattomasti ja vapaana, niin kuin sanassa sanotaan ja luvattu. Ja lähdin sit hakemaan uudestaan niitä oikeusteitse ja sai asianajan ja sitten, ketä mun kanssa niitä lähti hoitamaan, mutta epätoivoiseltaan näytti. Elettiin syyskuun alkuun ja sain tietää, että oikeudenkäyntipäivä näitten suhteen on 23. päivä. Siinä aamulla rukoilin sitten ja mä olin sinne kirjoittanut semmoisen oma selosteen, että miksi ne pitäisi mennä pois ja saada asia kuntoon ja talousasia kuntoon ja mies pelattomaksi. Ja mä rukoilin silloin sen paperinkin ja kirjoitin siihen, että aamen, että Jeesuksen nimessä niin nämä tulee menemään läpi ja näissä ei ole mitään ongelmaa. Ja tässä uskossa oli 23. päivä vielä. Aamulla, kun oli oikeudenkäynti ja rukoilisin kotona, että tuomareille viisautta, että
He näkevät, että millainen mies siellä on takaisin ja Jumala koskettaa ja ne tekee oikein päätöksen niiden asioiden kanssa. Oli tosi jännittävä päivä ja kattelin puhelin, kun asiana oli sanonut, että hän laittaa sitten sähköposti, että mikä sieltä on tulema. Pyörisi ympäri ja kävi lenkilläkin ja rukoili samalla, että tämä tulee olemaan. Näin tuli illalla sähköposti asiana ja sitten mä katsoisin vaan, että joo, että se on mennyt ja sieltä on tullut myönteinen päätös. Mä vähän sillä lailla sormien välistä katsoisin, että no mitä se nyt oikeasti mahtaa lukea. Ja itse siellä oli pitkän tekstin jälkeen, että kaikki on niin kuin pyyhitty pois, eli mä oon saanut velat pois. Ja siihen oltiin lisätty semmoisia velkoja, mitä mä olin maksanut, ja se summakin lisääntyi, ja kaikki tuntui mun mielestä niin hullulta. Sitten mä katsoisin sitä loppusummaa, mikä siinä oli, mikä lähti kokonaan pois, niin se oli 31 777 euroa. Siellä oli ne Jumalan seiskat siellä perässä, niin se oli niin kuin allekirjoitettu mulle. Ja mä siinä samassa totesin Jumalalle, että nyt kun sä oot hoitanut nämä asiat, niin mä tuun jatkossakin hoitamaan ja maksamaan kymmenyksiä. Ja en tuu kantaa sen enempää varallisuutta, mikä kun omatunto sallii kantaa. Ja kaikki loputtuun pistää evankeliumia työhön. Ja tätä mä oon kunnioittanut jo pitkän aikaa, jo aikaisemmin, kun ne velat tuli. Niin täytyy sanoa, että mun talous on muuttunut täysin päinvastaiseksi siitä, että mä olin ennen avun tarvitsija ja nykyään mä itse avun antaja ihmisille. On jopa semmoisia tilanteita ollut, että olen miettinyt, että no ei hitsi, että tässä on nyt laskuja pöydä, että nämä pitää hoitaa. Sitten katsonut tilille, että mikä tässä on. Niin mä oon kumminkin saattanut, että no ei, että mä annan sitten niin kuin viimeisistä rahoista vielä puolet, tieksä, että maksan vielä kolehti, että kyllä se siitä ja siinä uskossa mennyt. Niin jokainen ikinen asia on tullut hoidettua, eikä siis se on niin kuin aivan käsittämätön, että ei ole puutetta mistä, että saa elää semmoisessa seesteisyydessä, eikä ole semmoista taakkaa, mikä ennen ollut. Ja on niin kuin oikeasti semmoinen tunne, että on kastettu ja kaikki se mennyt on pyyhitty pois. Ja te voitte sen tunteen tietää, kun sä tiedät sen, että sulla on uusi alku edessä. Sä pystyt tekemään uudestaan jokaisen sun elämän valinnan, mikä sulla. Sä pystyt rakentamaan kaiken uudestaan. Niin se on niin kuin aika huikeet, että moni semmoinen asia, kun ihmisillä on ollut itsestäänselvyys, mikä oli itselle ihan utopinen asia, että mä sain esimerkiksi ottaa omiin nimiin tavaraa ja mä sain oma auton niin kuin vakuutuksiin laitettu, kun en mä aikaisemmin ollut saanut, kun mulla oli niin kauheat merkinnät sieltä. Niin sekin oli jo semmoinen, että vau, että on oikeasti siisti. Että mikään ei ole niin kuin itsestäänselvyys, mutta Jumalan armosta näkin saa hoidettu. Se on aivan mahtava asia. Ajatelkaa, kummonen Jumala meillä on, että se pystyy mihin tahansa. Että se usko, ketä uskoo, niin silloin oikeasti kaikki mahdollista. Mä oon sitä mieltä ja vahvasti ja oon todennut, että näin se homma toimii. Ja se on Jumalan kanssa vuorovaikutteista. Ja kaikki kunnia Jumalalle ja kiitetään Jeesusta joka päivä ja ollaan iloisia, että aamen. Mä annan Jarinolle, niin se saa taas jatkaa sitten. Aamen. Aamen. Oliko tämä rohkaisevaa? Jumalalle kaikki on mahdollista, kun me halutaan vilpittömällä sydämellä elää hänelle. Ja Samppa on todella pistänyt itsensä likoon. Hän on tänä päivänä työskentelee seurakunnalle ja on meidän avustustyössä. Ja Samppa laskeskeli tuossa, hän on ollut nyt tässä tosiaan seurakunnan toiminnassa noin vuoden mukana. Niin hän laski, että montako ruoka-annosta me ollaan annettu seurakuntana lahjaksi eteenpäin niitä tarvitseville. Se määrä on viime vuodelta noin 10 000 ruoka-annosta. Se on meidän seurakunnan uhri ollut, että me halutaan uhrata ja kylvää niihin, joilla ei ole. Ja Samppa ja niin kuin Tarjakin tässä aikaisemmassa kokouksessa todisti, he on sitä hedelmää, mihin me ollaan kylvetty ensin siemen. Nyt he on itse tekemässä sitä avustustyötä ja auttamassa ihmisiä, rohkaisemassa ihmisiä, nostamassa heitä sieltä elämän alhoista. Ja tällaiset todistukset todella rohkaisee siihen, että kylväminen kannattaa. Ja se, että Samppa on ottanut asiakseen maksaa kolehteja ja kymmenyksiä. Sen lisäksi hän tietenkin palvelee seurakunnassa, on palvellut täällä tapahtumassa. Hän osti myös auton, sellaisen auton, millä hän voi tehdä nimenomaan tätä ruoka-avustustyötä. Kuinka moni ostaa sellaisen auton, mikä ei täytä niitä omia mielihaluja ja tarpeita, vaan niitä, millä voi tehdä palvelutyötä.
se on mun mielestä ihailtavaa ja rohkaisevaa. Ja Jumala todella tulee palkitsemaan yhä enemmän ja enemmän näissä asioissa. Matteuksen evankeliumissa luvussa 10 jakeessa 40 puhutaan hyvän teon palkasta. Ja täällä sanotaan näin, joka ottaa vastaan teidät, ottaa vastaan minut. Ja joka ottaa vastaan minut, ottaa vastaan hänet, joka on minut lähettänyt. Joka ottaa profeetan vastaan profeetan nimen tähden, saa profeetan palkan. Ja joka ottaa vanhurskaan vastaan vanhurskaan nimen tähden, saa vanhurskaan palkan. Ja joka antaa yhdellekin näistä vähäisistä maljallisen kylmää vettä juotavaksi opetuslapsen nimen tähden, totisesti minä sanon teille, hän ei jää palkkaansa vaille. Mä en tiedä, mitä sä rakas veljeni ja siskoni siellä ruudun ääressä ajattelet. Täällä on ollut monia ihmisiä lavalla. Ajatteleks sä, että täällä on ollut profeettoja lavalla vai onko täällä ollut vanhurskaita lavalla vai opetuslapsia? Mutta sä voit tänään tutkia sun sydäntä, minkä mukaan sinä haluat lahjasi antaa ja minkä mukaan sinä haluat myöskin oman palkkasi niittää. Nyt sinä voit tehdä oman hyvän tekosi evankeliumin eteenpäin menemiseksi ja tämän tapahtuman kulujen kattamiseksi. Se on mahdollista siellä ruuduissa näkyvien yhteystietojen kautta. Voit soittaa numeroon 0600 101 77, ja tuon puheluhinta on 12 euroa. Siinä on toinen puhelinnumero, jonka hinta on 20 euroa, ja se numero on 0600 101 70. Sitten näet siinä ruudussa myöskin tuon tilinumeron, jonka viite on 1724. Eli käytä tuota viitettä, jos haluat tätä tuotantoa, uuden vuoden tapahtumaa olla tukemassa ja näitä kuluja tässä peittämässä. Löydät sieltä myöskin nuo tekstiviestitiedot, jos haluat niitä käyttää. Siunaan sua Jeesuksen väkevässä nimessä ja rohkaiskoon tuo Sampan todistus myös sinua kylvämään. Jos sinulla on velkaa, jos sinulla on haasteellisia asioita, ehkä menneisyydestä tulleita taakkoja, niin Jumala kykenee kylvämisen kautta muuttamaan asioita. Ja sinä, joka oot jo uskossa vaeltanut pitkälle, niin kysy Herralta, minkä uhrin haluat tehdä ja minkä tämä, mitä me luettiin, kuka antaa maljallisen vettä Herran vähäisimmille, on ne sitten profeettoja, on ne sitten opetuslapsia tai on ne sitten vanhurskaita, minkä nimen tähden sinä teet kylvösi, niin sen mukaan sinä tulet niittämään palkan. Se on sinun hyvä tekosi, että sinä autat näiden kulujen kattamisessa myöskin. Jeesuksen nimessä on väkevästi siunattu. Olkoon kylvösi runsas ja niittämisesi vielä runsaampi. Tuokoon se kunniaa Jumalalle ja olkoon se suloisen tuoksusena ylistyksenä hänen kasvojensa edessä. Jeesuksen nimessä. Amen. Nyt mä pyydän Jani, Pellikka ja kumppanit, tulkaa johdattamaan meidät vielä Herran kohtaamiseen, ja Mika Jantunen sitten, pastori, tulee myöskin tässä palvelemaan. Ja nyt viimeistään, jos sydän ei ole vielä auki, niin avaa se ja odota, mitä Herra tekee tämän viimeisen tunnin aikana tässä tapahtumassa. Ja lähde nauttimaan siitä Herran läsnäolosta siellä kotonasi Jeesuksen nimessä. Amen. Tuhlaan elämäni kalleimpani sulle annan. Ilman häpeää täytän rakkauteni sulle, Jeesus. Laskin kustannuksen ja päätöksen tein sua seuraan, koska rakkautesi on
arvokkaampi kuin mikään muu. Laulan halleluja, kuninkaani, sinulla on. Laulan halleluja, kuninkaani, sinulla on. Oot lauluni, Jeesukseni, sun tahdon sydämeni, sä valhoiti kokonaan. Suuret vedet eivät voi sammuttaa rakkautta, koska maistanut on hyvyyttäsi, mut kaikkeni. Sinun on. Laulan aina.
haluaisi vielä laulaa. La la la. Nostetaan vielä hetkessä meidän ääni. Haluan halleluja kuninkaani. Sulle vain mun laulu kuuluu. Haluan halleluja kuninkaani. Rakastan sua, Jeesus. Rakastan sua, Jeesus. Jos sä haluat, niin tunnusta yhdessä mun kanssa. Rakastan sua, Jeesus. Rakastan sua.
sua, rakastan sua, rakastan sua, Jeesus. Odotan, odotan sua, odotan sua, odotan sua, Jeesus. Nähdäkseni kasvosi, nähdäkseni kasvosi. Valta suora Jeesukselle ylistää, ylistää sua, ylistää sua, ylistää sua, Jeesus. Ylistää sua, ylistää sua, ylistää sua, Jeesus. Palvo sua, palvo sua, palvo sua, Jeesus. Palvo sua, palvo sua, palvo sua, Jeesus. Jatkakaa soittamista. Noustaanko ylös yhdessä? Käännetään katse Jeesuksen puoleen. Tanssijat, olkaa hyvä.
Hallelujaa! Halleluja. Kiitos tanssijat, kiitos ylistysryhmä. Pastori Jarno Piipponen, tuletko tänne lavalle? Saisinko valoa tähän eteen? Liian pitkään Suomessa hengellisten työntekijöiden keskuudessa on ollut ongelmia liittoutua keskenään. Varsinkin hellun tai karismaattisella puolella, missä on paljon itsenäisiä seurakuntia ja niin edespäin, on voinut olla kateutta, orpoutta, kyräilyä, pelkoa, tuleeko joku mun reviirille. Ja työntekijät ei ole riittävästi kyennyt liittoutumaan keskenään Jumalan valtakunnan puolesta. Ja ystävät, tämä ei ole oikein, vaan tämä on väärin. Tämä on väärin. Me emme ole rakentaneet Jumalan valtakuntaa, vaan liian paljon omia seurakuntiamme. Ja mä en ole tätä Jarnolle puhunut, mutta mä tiedän, että Jarnon sydän on täysin samaa mieltä tässä. Meidän on tehtävä Suomessa parannusta tästä kyräilystä. Kristuksen ruumiin tehtävä on olla yhtenäinen. Ja etenkin sen johtajien, jotka palvelee sitä, jotka palvelee palveluviroissa, joille Herra on antanut palveluviran palvella jossakin tehtävässä. Ei ensisti titteliä, vaan palveluviran. Meidän on liittouduttava tässä maassa. Me emme ole yksin kyenneet tätä maata vallottamaan, mutta niin kuin Jarno sanoi, askel kerrallaan me voimme yhdessä tehdä maassa. Ja siksi me teemme parannusta nyt tässä julkisesti siitä kyvyttömyydestä ja sydämen asenteesta, jolla me olemme pysyneet etäällä toisistamme, tietoisesti. Ei vahingossa, vaan tietoisesti. Todellinen yhteys ei ole vain sitä, että merkkipäivinä luetaan yhdessä rukous ja juodaan teetä. Se on todellista sydänten yhteyttä, hengen yhteyttä, joka ei takerru kaikkiin kehällisiin, opillisiin asioihin, vaan jossa pyhä henki luo yhteyttä veljen ja sisarten työntekijöiden välille. Ja me rukoilemme ja murramme tätä linnoitusta, joka tässä maassa on ollut, joka on estänyt palvelutehtäviä liikkumasta ja varustamasta toinen toistensa seurakuntia ja tapahtumia, evankeliumistempauksia ynnä muuta. Kristuksen ruumista on lamautettu, halvaannutettu, koska me paimenet olemme olleet niin kykenemättömiä vapauttamaan Jumalan valtakunnan voitelun ja ajattelutavan seurakuntien ylle. Lampaat ovat usein näyttäneet meille esimerkkiä. Joo, mä haluan jotenkin julistaa sitä, sellaista yhteyttä, mitä me ollaan vaikka pastori Mikan kanssa koettu. Me ollaan menty Mikan kanssa ruumishuoneelta kesämökille, kaikkea siltä väliltä, yhdessä, uskoen Herraan Jeesukseen. Ja sä voit uskoa, että siihen väliin mahtuu kaiken näköistä. Kesäloman viettämisestä mennä synkeimpään tilanteeseen, missä ihminen voi kohdata. Ja sellaista yhteyttä löytyy harvoin, ketkä pitää yhtä silloinkin.
siellä juhlassa ja lomalla on helppo pitää yhteyttä, mutta sitten kun ollaan tosi paikassa, ollaanko me vielä yhdessä? Ja nyt me tarvitaan sellaista yhteyttä, että me ollaan niin elämän asioissa kuin kuoleman asioissakin aina yhteen. Niin kuin Kristuksen ruumiiseen kuuluu, että jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki kärsii. Jos yksi jäsen saa kunniaa, niin kaikki jäsenet saa kunniaa. Ja me ei velota enää toinen toisiamme. Jos Mika saa kunniaa jostain, se on minun iloni. Jos minä saan jostain kunniaa, se on Mikan ilo. Ja olkoon tämä profeetallinen julistus koko Suomelle. Helluntailiikkeeseen, vapaakirkkoon, luterilaiseen kirkkoon ja sen sisällä oleviin herätysliikkeisiin ja muihin kaikkiin vapaakarismaattisiin seurakuntiin, että me olemme yhtä Kristuksessa ja me tuomme esiin jokainen sen Jumalan armon, minkä hän on itse kullekin vaikuttanut. Voimavaikutukset ovat erilaisia, mutta henki on sama. Herra, mä julistan tätä yhteyttä ja me tehdään parannusta siitä, että me ollaan kyräilty, me ollaan etsitty omaa etua, me ollaan etsitty, mistä meidän nimi tai meidän seurakunta tai meidän joku tulee tunnetuksi, kun meidän pitäisi tehdä Jeesus Kristus tunnetuksi. Herra, me teemme parannuksen tästä nöyränä ja me pyydämme, että Jeesus, sinun veresi pesee koko Kristuksen ruumiin Suomen maassa tänään puhtaaksi, niin että niin kuin tuolla ulkona sataa lumi parhaillaan, niin ne veriruskeat kateuden synnit, ne tulevat villan valkoisiksi Jeesuksen nimessä. Tämä julistaan täältä Loimaalta nyt niin pohjoiseen kuin etelään, itään kuin länteen, Jeesuksen nimessä. Näin olkoon, näin tapahtukoon. Amen. Kuka olisi uskonut helmikuussa, että Loimaalla tullaan järjestämään vuoden isoimpia ja tärkeimpiä hengellisiä tapahtumia. Mutta näin vaan on mennyt. Loimaa on ollut koko Suomen maailman kartalla tänä vuonna. Kun he eivät ole suostuneet sulkemaan oviansa. Ja Raamattu sanoi, että anna kunnia sille, jolle kunnia kuuluu. Ja mä haluan yhdelle henkilölle nyt, että me kaikki osoitettaisiin sydämestämme kunnioitusta. Häntä ei ole tässä ryhmässä kiitetty, mutta hän on aivan keskeinen henkilö, että nämä tapahtumat, asiat voivat ylipäätään toteutua. Ilona, tuletko tänne näin? Eli Jarnon vaimo, Ilona Piipponen, 3 ihanaa lasta. Ilona mahdollistaa, että tämä kaikki voi tapahtua. Ja sitten tämä tanssiryhmä. Mä otan toisen kierroksen kiitossanoja. Mä en tajunnutkaan niin kuin ennen tätä tapahtumaa, kuin keskeisessä roolissa Herra on halunnut käyttää teitä. Tämähän on ollut siis yhtä profetaalista rukouksen ja karkelon ja tanssin ja se aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Mä oon niin iloinen teistä, niin ylpeä teistä. Annetaan aplodit näille tanssijoille. Ja kiitos Herralle Miisu Piiparista, joka on tätä näkyä kantanut. Hyvä. Istukaa, olkaa hyvät. Kiitos kaikista palautteista. Niitä on mullekin tullut tänne, mitä Jarnokin luki. Ja tuossa äsken oli semmoinen palaute tullut, jossa kerrottiin, että kun Taina Rautio rukoili, niin pitkäaikainen selkäkipu parani. Eilen kun puhuin täällä, niin kerroin teille omasta matkastani mun oman elämän tarkoituksen löytymisessä. Muistatteko, miten mä aloin löytämään Jumalan valtakunnan salaisuuksia? Ja miten jännittävää elämästä voi tulla, kun niitä alkaa löytää?
Herra, mä rukoilen seuraavien minuuttien aikana, sinä voitelisit nämä sanat ja palvelisit jokaista katsojaa kotona. Herra, vahvista sanasi sitä seuraavien merkkien kautta tässä tilaisuudessa. Kiitos Herra sun myötätunnosta jokaista kärsivää kohtaan. Kiitos Herra, sä rakastat jokaista ihmistä. Valtavan paljon sä rakastat Herra. Sä oot kantanut meidän sairautemme. Sä olet masentuneiden vapauttaja, heikkojen vahvistaja, yksinäisten lohduttaja, ihmeiden Jumala. Ja sä olet ennen kaikkea tämän hetken Jumala. Hallelujaa. Tämän hetken Jumala. Kiitos Herra. Tiedätkö, että Jumala palkitsee ne, jotka etsivät häntä ja toimivat hänen periaatteidensa mukaan? Matteus 6:33 sanoo, että etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niin teille annetaan kaikki tämäkin. Siinä oli aiemmin puhuttu ruuasta, juomasta ja vaatteista, kaikesta siitä, mitä tämä maailma tavoittelee. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa. Jotta Jumalan valtakunta voisi tulla voimallisesti sun elämääsi, tulisi sinulla olla jatkuva, toistuva etsintä sen puoleen. Tätä hengellistä avainta ei voi ohittaa. Tässä ei ole kyse tämmöisestä pikakulttuurista. Jumalan valtakunnassa ei ensisijaisesti pärjätä lahjakkuudella, älykkyydellä, nokkeluudella, miehen voimalla, vaan ainoastaan Jumalan avulla. Tämä on jännittävin valtakunta, mitä on tämän maanpiirin päällä. Ja tämä on ainut todellinen valtakunta, joka todella toimii. Katsele ympärillesi, katsele uutisia, niin näet kyllä, miten maailman hallinnot kamppailevat ja taistelevat yrittäessään selvitä tämän ajan keskellä. Monilla eri tavoilla. Maailma on kuohuksissa, on sotia, ongelmia, ristiriitoja, taloudellista hätää ja monenlaisia kriisejä, joihin Jumalan valtakunnalla ainoastaan on todellinen ratkaisu olemassa. Jokainen hallinto tulisi kuunnella tämän valtakunnan periaatteita ja ohjausta, jos se haluaa, että sen omat kansalaiset tulevat menestymään. Näin myös Suomessa. Jokainen hallinto, joka kieltää tämän valtakunnan ohjauksen ja periaatteet, ei voi kokea siunausta niillä alueilla sillä tavalla, kuin se olisi mahdollista. Tämä valtakunta on ainut mahdollinen tie, joka avaa tarkoituksen kansakunnille, kaupungeille, perheille, yrityksille, seurakunnille ja niin edespäin. Tämä on jännittävin ja upein valtakunta, joka on tarjolla jokaista varten, joka haluaa sitä etsiä. Tässä valtakunnassa ei ole etukäteen määrättyjä heikkoja ja vahvoja, aatelisia ja työväläisiä. Tässä valtakunnassa kuka tahansa voi nousta arvoasemaan, kun antautuu sen valtakunnan periaatteille. Kuka tahansa, sinä siellä voit nousta tässä valtakunnassa erityisasemaan, jos antaudut tämän valtakunnan periaatteille. Puhuin sinulle. Kyllä. Ei ole olemassa mitään heikkoa yksilöä ja toinen vahva, että kun se Jantunen on vahva, mutta kun minä olen tämmöinen heikko.
Tietäisitte, mistä lähtökohdista minä olen tullut. Mä olin pelokas, rikkinäinen, häpeissäni oleva nuorukainen. Kannoin lähes jatkuvasti fyysistä pahoinvointia, koska mulla oli henkisesti niin huono olla. Vuodesta toiseen. Mutta minun todistukseni on se, että Jeesus muutti mun elämäni. Mikä on sinun todistuksesi? Kenelle olet kertonut oman todistuksesi viimeksi? Nyt tämä Jumalan valtakunta on sellainen valtakunta, joka palkitsee etsijänsä. Tämä on valtavan jännittävä asia, miten tämä valtakunta toimii. Sun saattaa olla kolme ihmistä, joista yksi todella etsii tätä valtakuntaa ja kaksi on puolisydämisesti mukana. Ja se yksi, joka etsii sitä valtakuntaa, kokee toistuvia siunauksia käsittämättömällä tavalla, ja ne kaksi eivät ollenkaan samalla tavalla. Ihmetellään, miten tämä on mahdollista, että tämän yhden kohdalle tapahtuu näitä asioita. Ymmärrättekö? Mä oon kokenut tätä niin monet kerrat mun elämässä, että Jumalan tuoma suosio, ja mä sanon tämän kaikella nöyryydellä, on levännyt mun elämässäni ja ihmeellisiä asioita on tapahtunut. Tämä valtakunta on sellainen, jossa sä voit olla keskellä korpea pimeydessä. Kukaan ei tiedä, missä sä oot. Mutta Jumala tietää ja löytää sinut. Mun elämässä oli vuosia sitten semmoinen vuoden ja kolmen kuukauden pimeä sielun musta yö, jossa Herra siirsi mut sivuun julkisesta palvelutyöstä kasvamaan, nöyrtymään. Kaikki tarjoukset, mitä mulle tuli, mä sanoin kiitos ei yleensä. Kiitos ei, kiitos ei. Mä olin paljon vaan yksin ja mulla oli... Taisi olla yksi poika silloin, pieni lapsi kotona. Tosi raskas, vaikea aika. Ja kun se aika oli päättynyt Jumalan maailmassa, Jumalan kellossa, mun puhelin soi ja henkilö soittaa mulle eräästä kristillisestä järjestöstä ja sanoo, että me kutsuisimme sinut töihin. Mistä se johtui? Jumala tiesi minun puhelinnumeroni. Siellä pimeässä, sielun pimeydessä, jossa mä olin, jossa musta tuntui, että muistaako mua kunnolla enää kukaan. Ei enää puhelin soinut sillä tavalla, ei enää ollut kuhinaa ympärillä, niin kuin oli aikaisemmin ollut. Ja sitten se puhelu tuli. Rohkaskoon tämä sinua. Matteus 6 ja 5 sanoo näin, voit avata Raamatusta. Matteus 6 ja 5, myös siellä kotona. Kun sinä rukoilet, mene sisälle huoneeseesi, sulje ovi ja rukoile sitten isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Isäsi, joka näkee sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Matteus 6:18. Kun sinä paastoat, voitele hiuksesi ja pese kasvosi. Silloin sinun paastoasi eivät näe ihmiset, vaan isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Nyt me luettiin tässä rukouksesta ja paastosta. Ja molempien kohdalla Kristus sanoo, että Jumala tulee palkitsemaan sinut. Sen, jolla on salainen alttari elämässään, Jumala
tulee palkitsemaan. Se, jolla on salainen paastoelämä, Jumala tulee palkitsemaan. Ja nyt jos me halutaan kokea meidän arjen keskellä tätä valtakunnan siunausta ja johdatusta, meidän on palattava muinaisille poluille. Me ei voida olla pelkästään niin sanotusti karkeloivia karismaatikkoja, niin mahtavaa kuin se onkin, vaan me tarvitaan polvitie, jossa nöyrytään uudelleen ja uudelleen Jumalan eteen, jossa voi olla kyyneleet, salassa oleva rukous, salassa olevat paastot, jossa Jumala murtaa meidän sydämemme ja jossa Jumalan kirkkaus asetetaan meidän olemuksemme ylle. Meillä karismaatikoilla on semmoinen vaara, että me halutaan synnyttää lapsi ilman, että me ollaan kannettu raskauden vaivat. Me halutaan synnyttää lapsi, mutta me ei haluta kokea sitä vaivaa, sitä tuskaa, mikä on kantaa se lapsi ja ravita sitä, että se vahvistuu siellä äidin kohdussa. Mutta nämä muinaiset polut on ainoa tie, joka avaa meille portteja tämän maan kohdalla. Kuka on vielä valmis kulkemaan näitä muinaisia polkuja, jossa Jumalan valtakunnan salaisuudet avataan? Mä oon käynyt 3 kertaa Nigeriassa lähetysmatkoilla ja mä oon nähnyt sen kansallisen herätyksen erityisesti siellä etelän alueella, kun Jumalan valtakunta on alkanut vaikuttamaan niin kuin kaupunkien tasolla. Ystävät, se on mahtavaa. Se on mahtavaa. Mä lupaan, että se on niin mahtavaa, kun Jumala alkaa vaikuttaa, seurakunnat kasvaa ja tapahtuu hienoja asioita. Nyt tämä on mahdollista myös Suomessa. Mutta mun sanomani tänään ei ole se, että herätys on tulossa myöhemmin. Mä haluan itse asiassa julkisesti sanoutua irti tämmöisestä ajatuksesta. Koska Jumalan valtakunta vaikuttaa tässä päivässä. Jumala haluaa tulla todelliseksi meidän elämässä tämän päivän aikana, ei vaan myöhemmin. Ja meistä voi tulla tämmöisiä kroonisia, lähes traumaattisia herätyksen odottelijoita. Pystyykö kukaan tuotantotiimissä kokemaan, että tämmöistä voi tapahtua? Uskaltaako kukaan myöntää tämmöistä asiaa? On niin tuudittavaa ja mukavaa odotella jotain upeaa, mikä on tulossa, joka sitten joskus tulee, mutta se on aina myöhemmin. Se on aina myöhemmin. Se ei ole koskaan nytten. Se pikkujoulupäivä tai jouluaatto ei ole koskaan nytten. Ne lahjat ei ole koskaan siinä saatavilla. Ne on aina myöhemmin tulossa. Mutta Jumalan tuli haluaisi kiihkeästi polttavalla tulella tulla tämän päivän keskelle. Tähän, tässä ja nyt. Ja silloin lähtee liikkeelle se, mistä Jarno puhui. Lähdetään askel kerrallaan ottamaan askeleita siinä valtakunnassa. Ja nähdään, että jes, Jumala auttoi nyt tässä pienessä asiassa. Me iloitaan nyt tästä, että nyt tässä tapahtui muutos. Me ei ehkä vielä olla Katrin Kuhlmani, mutta tässä tapahtui muutos. Jonkun selkäkipu helpotti. Ei ihan vielä kokonaan parantunut, mutta helpotti. Harjoittele olemaan kiitollinen siitä, mitä Jumala tekee tässä ja nyt sun kohdalla.
Sitten Jumalan valtakunnassa on valtava myötätunto kadotettuja kohtaan. Mutta meistä voi tulla niin vieraantuneita tämän maailman keskellä, että me ei löydetä enää keinoja, miten olla kunnolla tekemisissä tämän maailman ihmisten kanssa. Meistä voi tulla ylihengellisiä. Ja nyt ainut tie olisi niin kuin nöyrtyä ja uudelleen opetella viettämään aikaa tämän maailman ihmisten kanssa. Tätä mä olen itse harjoitellut paljon viime vuosina. Ja mulla on monesti viikko semmoinen, että mä saatan viettää enemmän aikaa pakanoiden kanssa kuin kristittyjen kanssa. Se on hyvin tietoista mulla. Mä haluan olla siellä, missä tämän maailman ihmiset elää. Tietenkään mä en laske perheen kanssa vietettävää aikaa tähän. Mun sydämellä on semmoinen polte siitä, että Jumala haluaisi sun ymmärtävän sitä, että mistä on kyse Jumalan valtakunnan etsimisessä. Siinä, että sä alat löytää sun arjen keskellä, että Jumala tietoisuus tulee siihen sun arkeesi. Jumalan tarkoitus, Jumalan johdatus sun päivittäiseen elämään. Että tämä tämmöinen kokouskulttuurin painottuva kristillisyys, jossa ei ole todellista hedelmää, niin sä uskaltaisit antaa sen Jumalan käsiin. Ja tämä ei tarkoita sitä, etteikö paikallisseurakunta ole tärkeää. Ehdottomasti on. Jumalalla on varattuna niin paljon asioita siihen sun arjen keskelle, kun sä alat etsimään häntä päivittäisellä tasolla ja viettämään paljon aikaa Jumalan kanssa. Mitä se tarkoittaa mun kohdalla? Mä haluan viettää aikaa hänen kanssa. Mä kuuntelen ääniraamattua, mä luen raamattua, mä kuuntelen ylistystä, voideltua ylistystä, kristillistä musiikkia, saarnoja. Mä keskustelen ihmisten kanssa, joiden henki on elävä. Ja mä ruokin sitä uskoa, joka on tarjolla, sitä Jumalan pojan uskoa. Mä ruokin sitä. Ja sitten välillä mä huomaan, että nyt mä oon tullut täyteen tätä. Se alkaa läikkymään yli mun olemuksesta. Meidän ystävät tulisi sanoutua irti tästä jatkuvasta herätyksen odottelusta ja alkaa elää Kristuksen kanssa tänä päivänä. Polvitien kautta alkaa kokemaan, että Kristus todella vaikuttaa minun elämäni keskellä. Ylistysbändi, tuletteko tänne? Meillä on ollut hieno, upea tapahtuma. Ja mä pyydän nytten tuotantotiimin kanssa ja sinulle, joka olet siellä kotona, että me nyt avattais sydämemme Herralle tässä hetkessä. Me annettais Jumalan kirkkaudelle mahdollisuus tulla kaikessa täyteydessään meidän yllemme. Meillä on lähetystä nyt aikaa jonkun verran. Mahdollisesti Facebook-lähetys jatkuu sen jälkeen. Että me avattaisi sydämemme Jumalan kirkkaudelle, että Herra saisi ojentaa kätensä meidän yllemme. Siellä kotona ja tässä paikassa. Kuka olisi valmis siihen tässä paikassa, täällä tuotantotiimessä? Ketkä olisi valmiita siihen? Näyttäkää se nyt kunnolla, älkää olko liian suomalaisia. Kuka janoaisi Jumalan kirkkautta? Hyvä, noustaan ylös. Nyt ei olla väsyneitä eikä vanhoja, vaan ollaan janoisia Jumalan puoleen.
lyhyesti sitä koroitan sinua. Käännetään katse Jeesuksen puoleen. Korotan sinua, korotan sinua. Katso Jeesukseen. Korotan sinua, Herrani. Korotan sinua, korotan sinua, korotan sinua, Herrani. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Käännä katse Jeesuksen puoleen. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Kritiki kabassanne meredi paralamasse. Sidi paralababa, sidi paralamamama, sedi diki kafaralamamama, sidi di paralamama. Sidi ki kabaralamama, siki koporolo boroba, siki koporolo bomomo roborolomo. Sidi ki koporolo boramamama. Sidiki kaparala mama mama, sidiki kaparala mama mama. O rebeke ke siki koforolo momo. Ekere di kasanne mere di parala ma. O rediki kasakarala bora parala mama. Halleluja, halleluja, halleluja. Krediki koporolo bo sidi birala mama mama. Krepiki kafa mama. Herra, me nöyrymme tässä hetkessä sinun eteesi. Laske kirkkautesi koko Suomen ylle Jeesuksen nimessä. Kaikki, jotka katsovat tätä lähetystä, laske kirkkautesi jokaisen ylle Jeesuksen nimessä. Niin, että sairaat paranevat, ihmetekoja, tunnustekoja tapahtuu. Äänimies, laitatko monitoroihin ääntä? Niin, että ihmetekoja ja tunnustekoja tapahtuu sinun poikasi Jeesuksen nimessä. Ympäri Suomen, ympäri Suomen, ympäri Suomen.
Me vapautamme Jumalan ihmeteot ympäri Suomen. Jumalan kirkkaus tulkoon ihmisten ylle ympäri Suomen Jeesuksen nimessä. Jumalan tuomat ihmeteot Jeesuksen nimen kunniaksi ympäri Suomen. Siki koporo lobo sidiki kabarala mamama. Ore peke siki koporo lomomo siki kafamara barala mama. Kiirala mamama sekemo. Äänimies, laitatko monitoriin ääntä enemmän?
hyvä se Herran äänen kuuleminen. Sä voit päivittäin oppia löytämään sen, että sulla on elävä suhde Herraan Jeesukseen, Kristukseen. Minun lampaani kuulevat minun ääneni. Hän alkaa puhua sinulle. Kysy häneltä. Huomaat, että se yhteys...